Joo, Groupchatti saisi tietää, että tästä mä sen done with. totta. Tee mukaan Messia Animation juttua ja tee Oh. Mermaid Dance. Oe! Kivat muumit löytyy. Kyllä muumit pitää olla. Ja Under the Easy. Mikä? Okei, mikä muumit. No niin, sit mennään seikkailemaan. Mä aloitan vittuna. Anna karkalla. Oe! Eiks mä oon nähty? Oot. Eiks mä oon vitu? Tänne pukki perään. Missä meni? Mä näkin niitä. Ei kun mä seurataan vittu muuta ämmää, vittu mitä helvettiä. Haluuks sä sen? Saa. Ne vittossa, vittu mä hukkasin sitä. Mitä sä oot? No mä rannu. Mä otin se onnistu koskaan. Tuolla on niin nätti häntä, mä haluan tuonne. Ei siinä ole. On. Tota. Siellä! Roasted recognizing girlfriend from the Kyllä mä löysin. Mä katsoin, niin ne on niin nätti häntä, mä haluan sen. En tykkää. Hyvä. Eiks mä hauskaa? Oh. Ootas, mä Oota. en sen paino. Se on semmonen luola. Juu. Luola. Joo. Kyllä mä imin vittu hämähänkin just Timuri. No, onneksi olkoon. Mikä tää on? Shipwreck Graveyard. Mitä sitten? Miten vittu tää meni? Jumala. Se meni. No, meni tästä. Alue. Onko? Aamu siinä. No niin. Se on ihan päällä. On. I know. Mä tiedän, mä oon päin. Mitä sä oot noin nopea? No, sitten voidaan tulla sitä vitun shiftiin. Okei, sit mennään Aerial Grottoon. Yes sir! Jackson. Tykkään. Odottapas. Ainakin jotenkin. Päädy. Ei mitään aio. Ai jostain. Odottapas. Bro, vähän hävi. No, kyllä siitä on. Ei mä oon pinna. No. Just siellä. Juu. Tyhjää. Eiku tää on joku vitu. Eiku, onks sä? Oh, nyt on joku musta tiukset, mutta ei tää joku toinen. Ota mä etsin, miten mä pääsin tonne joskus. Asun tähän alta. Ei tainnut olla.
kato. Otan massi. Tuu tänne. Tää. Takas tänne. Täällä mä oon. Ai jaa. Kalla. Mä näen. Mä pääsen siihen. Ingen friikkaa mermerpeli. Ei joo! Sitten mennään vikaan paikkaan, mutta sä voit lähteä. Haluuks mä lähteä? En mä tiedä. Mun pitää käydä kyllä suihkussa vielä. Pakko mun nukkumaan. Mennä vaan. Without me, Ai joo. No, tuut vaan huomenna. Teillä! Joo. Eikö ne... Voi niin. Miten? Jos sä itä sopii. Aa. Nyt. Seuraavaksi vaan. Juu. Okei, mikä spot? Rokas nyt istu. Oi! Tää koko. Onko? Katoit maskeria. Ollaan. Rodilla käsihousuissa. Mullakin on käsihousuissa. Näistä on tää sepä. Nyt mulla on käsihousuissa. Muista vähän. No vittu vaihan sen. Mitä? Vaihan sen just. Onko leetty jotain? Mitä? Ei match. Ei match. Ei match. Näyttää. Aina on. Bro, tää on vittu late. Mikä? Katsotaan. Osta! Nyt löy. Ai jumalauta. Tää on vittu klik. Meitä vetää händyy. Tässä. Taas se parempi. On päässyt. On.